päällekkäin. En oo ikinä tajunnut tätä juttua näin. Mökillä Lapin, Ruotin kylällä. Radio soi, mä kuuntelen. Tunnin päästä soitin sinne, kysyin miksi ne päällekkäin oli. Toimittajalle kerroin haikeena, en ymmärrä, en todellakaan ymmärrä. Mä sanoin sille, oli heinää hei. Heinää kesämökillä meillä oli heinää. Mutta muurahaiset päällekkäin, mitä tää tarkoittaa tämmönen? Vieläkin mua suututtaa, kun en vastausta saa. Miksi muurahaiset oli päällekkäin? Vaikka heinääkin oli. Mitä tää tarkoittaa tämmönen? Miksi oli heinää hei, heinää muurahaiset oli päällekkäin. Siis mitä? Mitä tää tarkoittaa tämmönen?